Jousun teemme, tervetuloa pelaamaan peli Play With Me. Elikkä mä näin tämän pelin thumbnaili Markiplierin sivulla. Siis siinä oli semmonen pelle siinä kuvassa. Ja mä ajattelin ihan mielenkiintoista, että mä en edes katso sitä videota, vaan kokeile itse. Siis pellet on mun mielestä yksi kriipeempi ja pelottavimpia asioita, mitä on olemassa. Joo, just nuo siljot mä näisin. Play With Me. Okay. Elikkä during the night of your birthday. I'm pretty sure you wanna play. Anyway, but never look at me in the eye. Except if you want me to die. Find 4 candles to solve the puzzle, and then reach the key that you'll that'll set you free. Alrighty. Elikkä 4 kynttilä. Mä en tiedä. Mitenkä tää tuntuu näin oudolta? Kynttilät. Nääkö niitä on? Elikkä. What? Mikä toi oli? Älä katsos silmiin, niinkö se sanoo? Katoilla. Aha. Näytti, että olisi ollut rappusta alapäässä joku. Mä tein. Mikä? Heti löytyi kynttilä. Okei. Okay. Missä mä tiedän, missä peille on? Come on play, come on play. Täällä mitään. Ei ketä. Safe to go. What? Täällä on. Kiikus tuolla. No kai kiiku. What? Sitten mä tehdään näille mitään. 6610. En näkö. Oliks toisa? Se olis. Mä olis toisa peille. Hyvin vitsi. Tässä on pelattavuus yllättävä. En mä tiiä. Hyi vitsi. What the fuck? En kahtonut. Mä en kattonut sua silmiin. Fuck. En kattonut sua silmiin. Kynttilöitä. Ilmapalloja. Se on tuo telkkarissa. Eihän se haittais, mun katsois tätä telkkarissa. En mä näe sun silmiä, jota ei se voi haittais. What the fuck, se meni seiniä pitkin. Okei, okay. Pelle, don't fuck with me. Cause I'm gonna honk your nose, your honky donkey. 40. Kynttilä, 40. What the fuck? Mä löysin ne kaikki kynttilät. Mutta... What the fuck? Okei, okay, uusi yritys. Tää on yllättävän helppo itse asiassa, rehellisesti sanottuna. Kertomaan tää 4 kynttilä vaan löytyy, mä löysin ne... Ekaalla yrityksellä. En kattonut sua silmiin. En. Fuck you. Se ei tuolla. Älä oo sielläkään. Samassa paikassa taas. Joo joo. Härki paukuttelemasta. Kukubö? Ui vitsi! Hyi saakeli! Se tuli vaan suoraan päin näköön, joo. Saa, niinku tuo on tuo. Tuotahan me tultiin äsken. Sä oot creepy. Sä oot yhtään semmonen niinku niissä... Ei, sä oot just semmonen niinku kaikissa mahdollisissa lasten ohjelmissa ja ihan kaikissa mahdollisissa. Sä oot maailman kriipein tyyppi. Kuule hönkimistä. Se viimeinen oli täällä. Mut sen jälkeen mä tiedän, että joku avain, niinkö? Otetaan tuo. Katotaan vaan alas. Okei. Okay.
Mitenkäs se, mitä se sanookaan siinä alussa? Siis joko mä sain kaikki. No enkä mä nyt viitä, eikä se nyt tuo se loppu. On hiljaa. Mitäs täällä? Keittiö. No täällä mä en ainakaan käynyt. Sä sanot jotain avaimista. Pizza. Hyyyy, olive. Ei, oikeesti olivet on hyviä mun mielestä. Joo, sä et ollut siinä. Kaksikymmentä. Siis... Nyt mä en taju. Mä aion vettiin 40, niin se on 200 ihan ihme ikävuosia. Lukui. Okei. Okay. Kynttilät kun saa, niin mä mennään... Joo. Fuck you, man. Big fuck you. 12. Odotan tuo viimeisenä. Käydään siellä ylällä nyt hakemassa uudestaan ne kaksi muuta, mitä meillä jää. Kokeilla. Ei kaksi muuta. Hetkinen. Yksi. Siellä se meni. Sä tulit just tuolta. Tänhän me on menossa. Täällä on se kymppi. Noni. Sitten mennään. Älä vaan tuu sieltä. Joo, se tuli. Hyvin vitsi. Nyt odotan se 12. Ja sen jälkeen... Let's get the fuck out of here. Sä tulit uudestaan sen. Ja puff. Se oli tuolla, näettekö tuo? Se oli tuolla olohuoneessa. Et! Mä en kattonut sua. Fuck you. Come on. Älä koputa. Älä koputa! Itseasiassa... En katsonut. I didn't look you in the eyes. No, I didn't. The grand prize, oh yeah. Nothing. Fuck. Ja nyt kertaan pitemmän kautta. Musta tuntuu, että me on kertaa sitä autotallin. Ei sen kyllä, ei. Ees. Musta tuntuu, että mä saan ottavan kaksi osumaa se, osumaa. Kaksi kertaa saan maksimissaan kattoo sitä silmiä. Miks musta tuntuu, jos mä menen tästä, mä kuollaan? Ei. Ei, jumittu. Ei me pääs. Ei. Mikäs toi? Musta sun neinä. Play with me. Nyt on päässyt sen läpi. Se ei ollut kovin pitkä video, mutta... Olipahan kuitenkin. Ja oli mukava pelata välistä jotain tämmöstä vähän erilaisempaa kauhaa. Normaalisti mä pelaan vaan tämmösiä mainstreameja, semmosia ihan pieniä indie-tuotantoja. Tää oli nyt jonkun tyypin ite tekee, mutta tämmönen lyhyt Game Shortin peli. Millaisia mä pelasin alussa ite tosi paljon. Tai no, mitä mä oon pelannut tosi paljon, just kaikki Time Lord ja tämmöstä, mutta... Niin. Pitää yrittää ottaa tämmösiä pelejä tässä enemmän. Tää oli tosi mukaa. Olihan tää tämmönen... Nopeistihan tää kävi tutuksi tämmöstä, mutta... Niin. Välillä mukaan palata tämmösiä nopeita ja lyhyitä. Ei, mutta tosiaan. Jos tykkäsit, tilaa ja kommentoi niin poispäin. Mä katsotaan taas seuraavassa videossa. Se on moro. Mun antaa teitä, että... Fucking Fufi, se huomas mut. Come on! Tapaa se minun puolesta, herra Vuohi. Teikin jotakin. Lähes saa tuijottaa vaan mua. Nyy, siellä se on. Kodas, täällä on tommo. Iisakki. Menikö, mihin sä menit? Oi. Ai ei meis. Friend of Harry Potter. Sä et oo olemassa.